Rallin MM-sarja starttasi ilman hirvosta, minkälaiset sun fiilikset on? No ihan hyvä, ei mua niin hirveästi poltellut, että olisi alkanut päätös yhtään kaduttaa. Että kyllä on ollut tosi mukavalla vaan koko alkuvuosi kotona ja touhuta sinne jätkien kanssa ja tehdä kaikki omia hommia, niin ei poltellut liikaa. Tänään ajat nolla-autona ja sulla on tämmöinen historikluokan auto, onko sulla jotain muita suunnitelmia kenties historikluokan parissa? No katsotaan, jos jotain kisoja on tuossa vuoden aikana, että pääsee nuotistakin ajamaan, niin sitten ehkä. Mutta tämä nyt oli tämä peurinko tässä ihan kotinurkilla, niin tähän oli helppo tulla vähän fiilistelemään. Niin, ja tämä on junnujen SM-avausosa kilpailua. Siellä on nopeita lupaavia junioreita, niin nähdäänkö kenties joskus Hirvosen tallissa ja meinaatko ottaa siipiessuojiin jonkun lupaavan kuljettajan ja viedä kenties sitä tuonne maailmalle opettaa vähän metkuja? No en ole yhtään asiaa vielä ajatellut, mutta kyllähän se on totta, että Suomessa kyllä lupaavia kuskeja on ja ainoa tapa, millä niitä maailmalle saadaan, niin on yrittää niitä auttaa ja vähän avata niitä portteja. Että katsotaan jossain kohtaa. En ehkä ihan vielä ole siihenkään valmis silleen sitoutumaan, mutta katsotaan sitten pari vuoden päästä, jos siihen lähtee. Mutta tänään katsellaan tuloslistaa jo vähän sillä silmällä. No varmaan vähän katsellaan jo, että miten kovaa pojat ajaa. All right.